5, 4, 3, 2, 1. Jep. Fita, original juice. Jep, original juice. Original juice. Fita. 5/5 ehdottomasti. On tää parempi kun tuli hikinen matto. Täältä jatketaan taas huomenna sitten taas. Eli 5/5 ehdottomasti. Saatanan paskaa. Kello lähestyy. Kello tossa lähestyy. 20:26. Erittäin loistava. 20:26. 20:26. 20:26. Need for Speed. Crambon. Mitäs tää lausutaankaan? Need for Speed. 20:26. 20:26. Tässä se herkku nyt sitten on. Tässä se herkku nyt sitten on. Minun pappatunturi, eli pappatunska. Ai. Mittarissa on ton verran. Sillä on ajettu. Ja se on tunturi. Ja vielä rouheet käsivaihteet. Eikä millään saakutin jalkavaihteilla, kun käsivaihteet pitää olla. Ajan hengen mukainenkin vielä. Halkes toi pohja meni. Joo, pohja halkes oikein kunnolla. Princess. Tää vasemmalla kädellä hankalaa vaikka. Joo, oikeastaan voi muuta sanoa, että kyllä tää on valkovenäläinen. Maitojuomalle, no tämmösiä maitojuomia juurikaan paljon. Eikä sitä ravitselee. Näihin kuvia, näihin kyllä. Niin se on. Se on jotain laittia. Niin se on. Jep. Erittäin hyvä, jopa täydellinen. Erittäin hyvä, jopa täydellinen. Erittäin hyvä, jopa täydellinen. Erittäin hyvä, jopa täydellinen. Spider-Man 2 Hollow Drive. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän